saapuneet. Tämä on vähän vaikea saapua, kun sulla on tommonen ulottuvainen koltto. Kyllä, mä oon haastavaksi tehnyt tämän liikkumisen myös itselleni. Se on, minkä takia ihminen hakee tuollaisia haasteita elämänsä? No, niitä ei joka päivä ole, että ehkä kerran vuodessa tulee tämmöinen, johon mukaan vain vähän jokeita. Tuolla ei kyllä ladulle pääse. No ei kyllä, ja ei varmaan oikein kovasta pääsisi, kertoa pääsisi. Oletko kuitenkin tänä aamuna jo tehnyt treenit ja muut? No en ole, että kuitenkin luona olin, että vähän lumitöitä pääsin tekemään, mutta aiotteko lumiin mitään ongelmia tänne saapumisessa? Ei onneksi, että onneksi on joutunut taksikossa. Täällä moni on joutunut työntämään taksia, kun taksi on jäänyt lumeen, mutta onneksi ei näin käynyt sitten teidän kohdalla. Ei käynyt. Täällähän ne voi syksyn tulla, jos ei sitten muuten. Ei huono vaihtoehto ole. Tuo kuku on erittäin mielenkiintoinen. Mikä tarina sillä on? Tämä on, sanotaanko, tällaisella teemalla kuin kaunis Kajaani. Tämä on tehnyt Kajaanista. Ja Teija Sorjonen ja hänen tämä kansanajatus kuvaa tämmöistä, että tehdään jo kierrätysmateriaalista tai uusiokäyttöä. Tämäkin on jonkun toisen puhun tilkusta rakennettu, että on semmoinen hyvä henki. Vähän niin kuin käy itse asiassa tähän linnan teemaan kestävän kehitykseen. Urheilijani joutuu tyytymään siihen, mitä kisasuunnittelijat päättää, minkälaisia asioita. Onko joskus tullut tunne, että voi, ei täytyy tuolta kuvia päälle? No eikä kyllä, että kyllä ne aika hyvin on mennyt vielä toistaiseksi, että koska on turvallistunut mitään ihmisiltä, se menee. Mihinkä ne kaikki vanhat urheiluvaatteet joutuu? No osa menee tosi hyvää tekeväisyyttä, että monesti itse laittaa just sitä kierrätykseen ja hyvää kierrätykseen, että se on se yksi. Pääseekö urheilija koskaan itse vaikuttamaan johonkin maaleihin tai tuoseihin? No, ei ne juurikaan, kyllä aika arvoin. Eli se on vaan, että vaatteet päälle ja lappu rinta ja menossa? No aika juuri, että huolehditaan itse siitä omasta kunnosta. No, täällä onneksi on tilanne toinen. Minkälaisia suunnitelmia teillä nyt on hyvä valmiina? No, täällä on nautisella mukavasta illasta ja ei sen ihmisemme, että katsotaan täällä hyvää. Okei, hyvä. Telkkarin kautta.